シンナとパンパンスは。ウラペルさん。Aivan perseistä täällä. Mä sanoin, että tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Niin sama. Ozoneesa. Ikuuka, Nesama. Chiketteni paskat. Ja nyt ulos tää! Vittuilupuhelin. Haritana, vitska. Mitä muuta sinä haluat, saatana paskapää? Idiootti! Paskahousu! Perse! Saatana, tuli sota ja tappi! Vittuilta kara, tanko on vankara, paskaue, porna. Kumukawa, kumivanka. おピンピンバカしこしらやがっ何がマリだマリだマリだ呼んだと思ってやがるチェッAtama. Se on Rautajoki, morjens! Sano! Saatana. Mistä se? Ne edo kylmä tää! Siä ei ne. Oh shit, tulee RPG! Sä oot sä tuo! Emona! Iidaku ne. Pannaanko rahaa poikimaan? No... Sono... Do... Doo te ole viime! Ani kutten ja ne ee! Hatsista.